Lamppeeni Niko on miehen nimi, 32-vuotias. Täytän tässä kuussa 33, mutta pysytään tuossa 32, se kuulostaa aika paljon paremmalta. Ja 2 pienen lapsen isä, tuore yrittäjä. Firman nimi on NKL Sähkö Oy. Teen sähkö- ja telehommia. Tällä hetkellä lähinnä telepuolen hommia, että valokuituhitsauksia. Ja taustoja on aika monesta asiasta, että on tehnyt noita mobiilitukeasemahommia ja perussähköhommia joku 6 vuotta ainakin. Sitten olin myös tuolla maanrakennushommissa, on tehnyt lapiomiehen hommia ja ajanut kaivinkonetta, niitä varmaan 2-3 vuotta. Ja viimeisimpänä olin sähkötukussa myyjänä. 5 vuotta aloitin myymälämyyjänä ja sitten ylenin pikkuhiljaa ihan asiakkuuspäälliköksi saakka. Ja sitten viime vuoden lokakuussa yrityskaupan johdosta Yteissä niin vapaaehtoinen lappu, että pyysin ihan lappuun, että nyt lähdetään koittamaan. Niin semmonen homma. Viime vuoden helmikuusta saakka ollut firma pystyssä. Alkuunhan mä olin siinä sitten niinku iltahommina, että nehän oli ihan niinku karkkirahan keräystä, että sieltä ei kyllä ole hirveästi sanomista, että ei mitään kummosta tullut. Sitten lokakuussa tosiaan ihan täyspäiväiseksi yrittäjäksi. Alkuun se oli kyllä vähän semmoista harjoittelua. Ja nyt tosiaan tässä pisteessä teen kuituhommia. Niitä on ollut vähän silleen vaihtelevasti, että joku viikko on tosi hyvä. Nyt tää viikko ei ole ollut mikään kummonen. Tänäänkin mä oon tehnyt 3 paikkaa, ettei oo ollut hirveästi hommia. Mutta joo. Ehkä näiden niinku videoiden tarkoitus on vähän avaa yrittämistä ja avaa ja kertoo, että mitä tää on. Ei tää helppoa ole, mutta sitten onneksi on niinku sähkötukussa ollut pitkään töissä, niin siellä on myös verkostoitunut noiden urakoitsijoiden kanssa, että ehkä sit sieltä myös on mahdollista saada hommia, ainakin kuituhommia jonkunnäköistä, ja ehkä jossain vaiheessa jotain datahommia pitäisi vaan hommaa kaikki mittarit sun muut siihen, mut nekin on ihan hauskoja. Ja joo. Inspiraationa toimi kyllä varmaan aika moni teistäkin, jotka ehkä joskus mua kattoo jossain YouTubessa tai TikTokissa, niin tietää kyllä varmaan Atte Salmisen, että se oli mun asiakas tuolla Rexelillä. Ja itse asiassa sen kaverin takia jouduin Dealinkin kuvauksiin hetkeksi aikaa, että en ollut halukas menee, mutta vähän pakotettuna sitten jouduin, mutta oli se ihan hauska kokemus sekin. Mutta joo, inspiraationa toimi kyllä Salmisen Atte, että sehän teki pitkään sähköhommia yksi yrittäjänä. Ja siltä aina sai kuulla kaikkea hauskaa, kun käytiin sitä syömässä tai vastaavaa, niin se on kyllä ollut semmonen inspiraatio sit niinku, tai semmonen viimeinen potku perseelle, että nyt lähdet koittaa. Ei se itse siis ole sanonut mitään, mutta sen touhuu kun katto, niin tuli semmonen, että nyt jossain vaiheessa kun vaan chanssi tulee, niin lähdetään koittamaan. Ja tarkoitus olisi en niinku pelkästään omaa pärstää kuvaa, että tarkoitus olisi jossain vaiheessa kuvaa myös kun teen töitä. Et sehän on aika tärkeä homma, että
että te aina vaan mieti, että mä istun täällä pakettiautossa jossain parkkipaikalla ja kuvailen näitä videoita. Mut noi on nyt vähän vaikeita kuvaa noi valokuituhommat, kun se on FTH, niin, eli niinku yksityisasiakkaalle just on valoa ja valokuitunen ja Elisa ja mitä kaikkea näitä on, niin ei mulla ole lupia taas sit niinku ainakaan vielä kuvailla mitään, niin joutuu vähän niitä sitten, ei välttämättä ihan vielä viitti kuvailla, mutta katsoo nyt jos jostain sitten saa jotain tietoa, että saako kuvailla vai ei, mutta varmasti jotain sähköhommia kuvailen ainakin. Ja sitten tietysti jos on jotain niinku sähköurakoitsijoiden kuituhommia, että on jonnekin paneeliin jotain hitsaillaan, niin sitten mahdollisesti niitäkin. Ja tänään joo tosiaan tehnyt vaan 3 paikkaa ja sitten oli yksi, kävi eilen tekee yhden homman tai Korsussa yhden homman, tein mä eilen vissiin 4 paikkaa. Ja oli yksi vikahomma, että niinku vaimennukset oli aika kovat siinä testissä ja ei mitään. Ajattelin, että se on varmaan niinku päätelaitteessa on niinku liitin löysällä tai SFP vähän irti, niin kävin sen kanssa kattoo ja siellähän oli liitin löysällä. Se on nyt hoidettu ja ei ole tälle päivälle enää muuta, niin mä tulin sen takia kuvaa tän tähän alikeravan nesteen parkkipaikalle. Tarkoitus olisi vielä käydä tekemään vähän akkukaapeleita, kun faijalla on tuolla Inarissa mökki ja hommasin uudet akut sille. Se tietysti siis maksoi ne, mutta hommasin tuolta Hamsiikilta uudet akut sille sinne ja pitäisi kaapelit tehdä siihen. Niin semmoista olisi niinku tarkoitus vielä tänään tehdä. Sitten varmaan kotiin. Perjantaisin mä aina yleensä laitan kaikki noin dokumentit ja noin teen paperityöt niin sanotusti. Joo. Salmiseatelle terveisiä.